7.8. mun ja meidän hääpäivä. Mä aion pelästyttää sen kunniaksi meidän ullakolla, missä se on siivoilemassa. Pitää mennä ihan hiljaa, ettei se huomaa mitään. Pikkasen pelästyy täällä ullakolla. Mei! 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 Mitä helvetti? Miksi tää on lukossa tää ovi? Mei! Mei! Mei, mitä sulla on tapahtunut? Mei! Herää! Hei! Mitä? Mitä? Hei oikeesti! Vähän pelot. Mitä? Mei? Mei? Mikä sulla on? Ei helvetti! Mitä sun kasvoilla on tapahtunut? Mei oikeesti! Mitä? Puhu suomeen! Puhu suomeen nyt hei! Mitä täällä tapahtuu? Ei helvetti, pakko soittaa jonnekin.